Tervehdys arvoisat katsojat. Lähdemme tästä Mäntyhovilta Evijärveltä. Otas noin niin näkyy toi. Mäntyhovi, Evijärvi. Lähdemme tästä kohti Lappajärviä. Siinä on mielenkiintoisesti pysäköity auto, mutta ei siitä sen enempää. Joo. Mäntyhovi, Evijärvi. Mä tein aikaisemmin videon, kun mä tulin tuohon Evijärvelle ja käyn vahingossa tuonne Pietarsaaren suuntaan, mutta sitten tää oli tässä kuitenkin ihan vieressä. Ei iso virhe ollut, mutta tästä lähdemme kohti Lappajärveä. Ei ole pitkä matka kyllä Lappajärvelle, 19. Tässä söin sämpylän, kinkkusämpylän jokupi kahviin. Hinta oli 7 € yhteensä. Ja tässä kohdassa kun oli vähän nälkää, niin se oli ihan hyvä. Alajärvelle olisi 50. Ja tänään sitten on tarkoitus, en tiedä toteutuuko se, taas käydä kyläkaupan kautta, mutta en tiedä, siellä olisi ehkä lounas. Siellä on ihan hyvä ollut se lounas kyläkaupalla. Alajärven APC, mä nyt unohdan se. Sotii vastoin minun ruokailutottumuksia. Meidän viimeksi kun käytiin tuossa Alajärven APC:llä, niin joudutte odottamaan kohtuuttoman kauan, 40 minuuttia ruokaa. Ja lisäksikin tuli pöytään, niin se oli lehtipihvi, oli kylmä. Ja perunat oli kylmiä, eli ne on jossain seissyt siellä keittiössä nurkassa. Ja siitä olisi tietysti voinut valittaa ja pyytää uusi annos, mutta kun muutenkin oli aikataulu tiukalla, niin se jäi tekemättä. Mutta yksi tapa tähän vaikuttaa, kun ei pysähdy siinä enää. Ainoastaan vessassa mä käyn siinä joskus välillä, mutta mitään en ostaa. Sanotaan, jos siinä 100 kertaa käy vessassa ilmaiseksi, niin se melkein kuittaa siis sen ruokailun. Ei mä olettaisin. Mutta nää on näitä. Matkalla aina tapahtuu kaiken näköistä. Joo, Lappajärvi. Saa nähdä miltä Lappajärvi näyttää näin aamupäivällä. Kello on 9.32. Asteita on 14 celsiusta elokuun aamuna. Ja kohtahan se ei sitten enää aamu olekaan. Kai silloin kun kello menee 10, voimme sanoa, että on jo aamupäivän puolella. En tiedä missä ne rajat kulkee. Täällä on heinät pistetty paaliin. Nythän oli jossain uutinen, että niitä AIV-pusseja oli jossain puukolla aukaistu ja siinä oli paljon näköistä mietintää siinä, että onko se Venäjän tekemä hybridioperaatio vai jonkun muun vastaava, niin mä epäilen kyllä, että todellinen syy on siinä, että nuoret tai lapset niin on tehnyt sitä huvin vuoksi eikä ajatellut oikein seurauksia. Epäilisin näin. Mutta nuo salaliittoteoriat lähtee aina aika villisti liikkeelle. Joo, näkyy joku roskalee silmään, eli kiitos tästäkin vähästä. Aina tulee kiittää. Kirkas on aurinko vielä näin elokuun aamussa. Mulla on kyllä tuossa huuhteluvettä mukana.
Voi olla, että Lappajärvellä vähän Huhtasen silmää, jos menee ihan mahdottomaksi tää kutina tossa silmästä. Jotain siihen nyt lensi. Tai se voi olla sitten joku allergia tuolta heinä joku mikä lie. Pujo nyt ainakin aiheuttaa tämmöstä kutinaa ja katsotaan, kun tässä joku levähdyspaikka, niin mä käyn vähän Huhtaseen oikeet silmää. Se otti jostain nyt osumaa. Joo, aikamoista kirvelyä on. Ei tässä kyllä pysähdyspaikkojakaan näy. Joo, joku siinä aiheuttanut pienen allergisen reaktion. Nokka meinas rupee vuotamaan ja silmää kirvelee. Olisiko tässä nyt joku bussipysäkki, niin pysähdy siihen vähän Huhtaseen silmään. Lappajärvellä varmaan apteekki voisi hakea allergialääkettä, mulla ei meinaa ole mitään. Nää on näitä ajamisen iloja kanssa, kun tämmönen juttu tulee, niin tossa kun on pysäkki. Joo, mä vähän Huhtasen silmää. Pieni hetki vaan. Katsotaan helpottiko. Siinä vähän puita sahataan tuossa talon pihassa. No sanon minä. Niin mä taidan laittaa ilmastoinnin päälle, että olisiko siitä tässä ilo. Joo, vähän kävi joku silmään nyt tosi pahasti. Ihan punainen toi silmä. Nyt Lappajärven poliisit tarkkana, täältä tulee autoilija särjen silmillä, ettei vaan olisi ottanut jotain. Ai niin, tänään on 4. päivä elokuuta, niin tulee 4 kuukautta, kun on viimeksi ottanut alkoholituotteita. Meni 4 kuukautta. Ei oo kyllä, kerran on tehnyt mieli, mutta en ottanut. Ei oo muuta. Ja tässä on Lappajärven viitta. Kai nyt Lappajärvellä apteekki on. Mä en huomannut tuossa Evijärvellä, ei kyllä varmaan ollut, mutta onhan nyt pakko olla apteekki. Tai no pakko.
harmi tolleen, kun toi silmä ottaa joku tommonen roska tai allerginen reaktio, niin se on kyllä hankaloittaa vähän ajamista. Eikä nyt niin vähänkään, mutta onhan tää kuitenkin kirkas päivä ja vähän liikennettä, ettei tää kauhea asia ole, mutta on tää epämiellyttävää, kun toi silmä kirvelee koko ajan. Tää on aina tälleen vähän kesän jälkeen, niin mun käy joku silmiin ihan helvetistä. Tässä oli semmonen kohta taas sitten. Se on vapalla heinäkin kyllä. Valkosaari olisi kilometri tuosta. Hotelli Kivitippu 3 kilometriä. Siitä on Salajärvi, Vimpeli, Kuortanen. Mä nyt menen tämän Lappajärven kautta. Kun tarkoitus oli ajaa Evijärvi, Lappajärvi. Sieltä toki pääsee järven toistakin puolta, mutta mennään nyt tästä. Vimpeli olisi 16, ei ole paha. 5 kilometriä Lappajärvi. Toivotaan, että Lappajärvellä on apteekki. Sitten jos me ajan tätä kautta vielä takaisin, niin sit se on jo 10 kilometriä ylimääräistä, mutta jotenkin tuntuu, että toi silmä vähän rauhoittuu, kun mä suhtelin sitä. Mutta tarkkailemme tilannetta. Kello on 9.42, 14 astetta lämmintä, elokuun 4. päivä. Joo, ei oo järkyttävät helteet nyt kyllä. Kyllä varmaan joudun tätä kautta ajan takaisin. Toisaalta pääsen mä toista puolen järveen. Mun mielestä tie oli vähän huonompi siellä, niin ehkä mä en sinne lähde. Mutta uskotaan, että Lappajärveltä apteekki löytyy. Mitäs siellä tapahtuu? Telttaa pistetään pystyyn. Golfilyöntejä harjoitellaan pellolla. Okei, kaikkea sitä näkee. Siellä on hotelli Kivitippu. On täällä liftari Tienposkessa näköjään. Vanhempi herrasmies liftailemassa. Tai mistä minä tiedän, onko herrasmies. Eli nyt olemme sitten Lappajärvellä. Halusitte tai ette. Mites Lappajärvellä bensa maksaa tänään? 95, 2 euroa 19 senttiä. Voi kai pyöristää 20. Mutta ST1 ei muuten ole toi paikka auki kyllä. T-tarvike.
Lappajärvi Information olisi siinä. Lappeen raktori. Mä ymmärrätte varmaan miksi mä nauran. Mä en ole koskaan käynyt Lappajärvelle, ettei tässä keskustassa ole raktori ollut. Ja nythän se tuli jo, mä oon vähän myöhässä kun mä pesin silmiä, niin se tuli tässä vasta. Joo. Mutta Lappajärvi City. Ja tässä on kävelyraittikin tehty ja näitä on aikoinaan rakennettu aika paljon, mutta aika harvoin näissä kyllä kävelijöitä, että hyötysuhde on aika pieni. Ihmiset ajaa paljon autolla. Todella paljon joo. Mutta onhan toi tietysti pyöräilijälle hyvä tuossa ajaa. Koska onhan tää muuten hieman kapeahko tää tie. Ja nyt kun tästä löytyisi vielä apteekki, niin päivähän olisi melkein pelastettu, mutta tarkkailemme tilannetta tietysti. Mä tulin viimeksi vähän eri suunnasta tonne Lappajärvelle ja nyt mä tulen täältä suunnasta. Tässä on vanhanmallisia palveluita ollut tässä jotain liikkeitä. Ja tässähän me sitten olemme. Katsotaanpas. Mä täytyisi mennä tonne oikealle varmaan, mutta tossa on muuten apteekki. Lappajärven apteekki. Tuollahan on kauppa tuolla pitemmälle, mä nyt sinne varmaan menen. Mentäisikö mä ihan tähän vaan apteekille? Täällähän on ruuhkaa näköjään. Joo, täällä on hieman ruuhkaa täällä apteekilla, niin jos mä menen tuohon. Joo. Näin Lappajärville tultiin.